Morjesta, morjesta. Kalareissua pukkaa ja tänne on semmonen pikkunen aamuryntäys muutama tunti, jos muutama kalaa suohaa, että päästään vähän jyvälle, koska tänne ilmalla ollaan iltapäivällä itse asiassa, niin tuon Lassen kanssa tulossa käymään tässä samalla järvellä, mutta mulla oli aamulla aikaa, niin minä käyn aamulla ryntäyksen tässä ja katsotaan, jos saataisiin jotain parempia kaloja tai nähtäisiin niitä, että missä päin ne on ja minkä tyylissä paikassa, niin meillä, josko paremmin sitten illalla on, niin sitten minä käyn sitten päivällä syömässä pihassa ja nukkumassakin pikkupäivä on, että kello on mitään. Aika vähän on nyt kello. Jos ottaa väsyttä sitten jossain vaiheessa, niin lähdetään kahtoo haakkeja ja kuhaa, isoja mielellään. Metrihaakkeja, semmoista 80 kuhaa, jos semmosia löytyisi, niin olisin oikein tyytyväinen tähän hommaan, mutta ei siinä, just sain kamat jiiriin tähän ja ruvetaan tästä pikkuhiljaa niin luottailemaan ja kahtelemaan, mikä moodi tällä järvellä on. En tiedä, näettekö tuommoinen viiva näkyy viistossa ja piti livellä tarkistaa, niin siellähän liplattaa. En kerennyt kyllä kauan. Pitäis vähän tunnustella, että mikä kala tuo ois. Se on toinenkin. Aika lähelle mennään vene. Otetaan riski. Eikä oteta riskiä, kyllä se haaki. Ihan tuossa. Ois voinut vertsuttaakin, se on ihan venne alla. Sitten se on tossa ihan venne alla. Nyt jos mä saadaan varovasti, niin vertsutusta lähdetty. Suohan metrihaake heti aamusta kyytiin. Sittenhän se lähti uimaan tietysti just sopivasti. No katsotaanpa jahatettava. Kyllä se itse asiassa kahteloo sit. Ylöspäin kyllä ottaa aika lyhyet siimat on nyt, että aika lyhyet siimat on joku minkin. Aika paksun näköinen haaki on, että joutuu varmaan aika topakasti pitämään kiinni, jos lyö vipua. Potkii vahtia. Kahtoo ihan tossa. Ei ota tämä, minä tiedän jo. Joo, se meni menee jäällä. Lähti tuonne uimaan. Jos se ei eka kerran ota tuohon vertsuun, niin ole mutta vaihtaa vaan. Otetaan seuraavaa kallua. Sen verran pitää sanoa, että kuhia näkyy aika paljon semmoista 70 kuhoa. Ehkä just 70 kantturalla molemmin puolin, mutta liikkuvat niin älyttömästi, en rupeisi heittämään. Liikkuvat tosiaan, niin eivät ole paikallaan sekuntiakaan. Niitä on liian vaikea heittää. Et itten tuosta niin joku paikallaan möllö tuo.
ajelin tämmöstä syvään päätyä, tämmöstä tasasta 10 metriä on tässä vettä, niin katon tämä ja rupean nyt kohta kääntymään tuohon penkkaan ja katon tuon penkaan, että miten siinä tuossa penkassa näkyy. Olisiko siinä joku haaki aamuunilla. Siinä tuli, nyt on kyllä haaki, pakko on olla hauki. Tuli eteen suoraan ja tuosta voidaan tästä smashia liikenteessä. Minkä asti minä häitin, kun kala on ihan tuossa vieressä. Pitäis puhua kyllä aika hyvästi nenä eteen. Niin se puttaakin. Niin se puttaa, katsotaan lyökö se kiinni. Kyllähän se lyö. Kyllähän se lyö. Haamu jännä puolelta Markusta. Lyö. Onko sun haaki ihan hirun pitkä? Hyppäätkö tuohon haaviin? Tule haaviin. Ai! No niin, annetaanpa rauhat tuossa vähän aikaa. Jympsätti kiinni. Perkkelön smässi. Tuohon läpsi kiinni tiellä. Otetaan mittaa. Onhan se. Metri 10. Pyrstösupussa niin just se metri 10. On komea kala. Panna kohta takas. Joo, aamuraapasu. Nopea raportti tässä, niin kuha on pintakalavossa liikkeellä. Sanottu, että 2-3 metriä kalavosta. Ei oo ihan kalavossa. Aika kovasti männöä ei suu heitettyä ja haaki ja tuo oli toinen haaki ja se löi kiinni ja tuolla oli se iso. No se oli ehkä varmaan isompi se haaki, se näytti ainakin isommalta. Tämä tuli tuommoista 2 syvänteen välistä. 2 syvänteen välistä tuommoista penkasta. Mä minä näyttää tuon kartankin itse asiassa tuosta se on. Tuossa on syväinen ja tuossa mä syvänteen pääty ja kohta lakkaa tuossa uusi syväinen, niin tuosta penkasta se tuli. Mutta äitimmän lisää. Tuossa nämä sattuu suoraan eteen aina kaikki. Tuossa on vähän parempi joku kala, mutta otan riskin ja heitän tuolla kuhaa vähkelle. No se pyrähti tuonne. Se vähän kuhalta näyttää. Varmaan kuha reagoopit ollut, eli ei juuri reagoi. Saan sen lyömään kyllä. On varmasti kuha nasahti sillä lailla. Hyi. Kasteli on minut. Piti kyllä uittaa ne. Mä niin nenääistä kun mä niin sitten onnistuu. Pysyisköhän se siinä. Sä äkkiä tuosta moottori sammutettua.
Ai, kun mennään karata tänne syvemmälle. 10-senttinen vive. Otetaan toiselta puolelta liplogit. Saadaan mitä tuossa. On näillä kyllä niin kovaa turpaa, että jottumas. Nää on silmäpuntari. 7-8. Taas silmä mitta. 7-6. 7-6. Silmäpuntari ei petä. Pari senttiä tietysti, mutta hyvä kala. Tuosta uimu. Ruokakuhia tällä matalassa. Ruokakuhia olisi matalassa. Onpa yllättävän viilleä kala. Mikä tämä on tämmönen? $50. No joku elukka manne tuossa selänpiessä. Yllättävän viilleä. Koskahan nämä tullut sitten syömään tähän matalle. Syvemmästä jostain. Pakko on, koska on viilleä oli tuo kala. No eihän siinä mitään. Puoli tuntia vielä tuosta, jos ei mitään. Niin sitten on aamu koettu. Paikat valmiina. Joo, eipä mitään järkevää löydy ennen, mutta se ei kuule haittaa. Minua ei haittaa yhtä. 2 hienoa kallosta, 10 haaki ja 7-6 kuha. Paljon näin kaloja tuolla, mistä olisi voinut ronkkia niitä. Varsinkin kuhia on tuossa parissa paikassa ja hyvästi toivotatte niitä ilmalla tuossa kanssa. Ja minä lähden päiväunille ja tosiaan tuo Savake 10/30 keppi oli tuossa kuhaa hommassa ja Beast X:n tuo 40-140 rammanen oli tuossa haava heitossa. Hirveä lintuja läpyttöä tullut. Niin ei siinä mitään. Jatketaan illalla Lassen kanssa ja katsotaan miten me sitten saadaan aikaa. Nyt on hyvää kalaa tuossa ruuvulla. Tuolla näkyy 5 ja sitten se on tuolla meidän eessä. Niin Lasse Kops ottaa tuosta häette kohta ajettaan tonne 10 metrin kantturallissa. Niin Lasse vähän isommalla kumilla paskassa tuossa tuosta. Siitäpä kokkele. Tuossa on vähän ehkä ohi, nyt lähde puottamaan, vähän ehkä ohi mennä. Vieläkin sopi puottaa, nyt on yläpuolelle. Kääntyy. Eikä se isompi ole. Se on joku metrikäs. Ikimetri. Mutta kumminkin. Ei piekkato ruveta ahnettimaan. Niin. Näytti vaan isommalta kyllä. Tuossa Niin ensimmäinen järkevä hauki. näytti vaan isommalta tuossa 15kin. Otapas minä otan tälle toiselle puolelle venettä, niin on. Joo. No voitte löyssä ja se olisi tuosta virvelistä. Teinäpä sitä virveliä mukana todetaan. Siitä aletaan operoimaan. Pullakka. On hyvä paksu selkä. Tästä tullaan iso kaveri tullaan tästä. Mikä jiki sille on? Siinä on toi perkele pulsesädi. Pulsesädi. Aika matalassa oli maahaakin. 3 metriä. Sitä teki en nähtykään. Ne on teillä paastolla varmaan. Näytäpäs tuosta. On pullakka. Ei ehkä suota ihan metrikkiä ole välttämättä, mutta pullakka kaveri. Hei, 95 pullakka kaveri. Lasketaan takaisin. Otapas minä otan tuosta vielä.
Ei ihan päälle lähtenyt, mutta sinne se lähti. Sinne lähti. Hyvä, nyt eteitte lisää isompi. Kerropos Lasse, mikä sulla on tämä kevyt kuhasetti tässä käytössä? Tai tämmönen kevyt täsmäkuhasetti heitto. Eli tässä on Xenoni MGX, kelana. Siimana on Sikini 0,10 ja Massbeati 6,9 jalkainen 10-30 grammaa. Tuo on aika hyvä ollut tuo 10-30 on suositus tommoselle. Se on passeli tämmöiseen niinku kevyeen täsmään. Niin tuonne 70-90 senttinen kuha, niin tullaan ihan hyvästi vielä. Ihan helposti. Ja tohon on naukos Vibe Motor Oil Burbottiin. Joo, se sopii tuo. Minun mielestä nuo kaikki isommat kuhat, niin ihan hyvä on tuommoinen 10-12 sentin jiki. Ehkä parempi on. Tuossa äsken heitin, niin säikähti se yksi, vaikka ei ollut kuin 10 senttiä, niin siis lähti luistelemaan. Säikähtää, jos heittää niinku liian isoa. No aika Kalavossa on nuo kalat, niin se on mässässä, tuo kuha on vähän tuommoinen. Haaki ottaa vaikka lyödä siihen lässäksi, mutta... Niin, haaki saattaa innostua, mutta kyllä tuo kuha aika helposti säikähtää sitä isoa läsäystä. Ei välttämättä aina tarvi olla sitä 20-30 senttistä kumia sinne, mitä tarvitsee. Ei ainakaan näillä järvillä, missä me ollaan, niin on ihan hyvä sitten tuo pienempi kumiikki pelannut. Mutta ei siinä, me ruvetaan kaivamaan tästä vielä kaloja. Ilta on nuori niin sanotusti. Että... Joo, tästä vaan ilta paranee. Katsotaan, jos se nousisi tuo kuha tuohon kalavoon, niin kalavosta läpsitään kiinni. Tuntuuko miltä kalalta? No ei nyt kovin painavalta. Olisiko se kuha, niin, mutta onko se kuha vaan mikä aika nopea tilanne tuli? Kuhahan se on ihan hyvä, kun 80. 80 kuhaa siitä. Hyvä kuha. Kuhalta tuntuu. Hyvä kuha. Pitkään jahattiin tuossa voin näyttää paikkoa pikkusen. Tuolta lähdettiin matalikon reunasta jahtomaan ja jahattiin tuohon syvään päälle. Monesti heitettiin monesti Lasse heitti sitä ja sitten se voi erehtyä. Tarpeeksi kohdalle kun osuu, niin sitten erehtyi. Mutta oli vaahti ja keulakonnella ajoin 10 perässä, eli ihan taasille. Kun 7 oli, että aika kovalla oli. Mutta ei siinä, hyvä onnistuminen. Katsotaan pittuus, minä vaikka että se on semmonen 78-82 senttiä. On nätti. On. Nätti mutkula. Katsotaan mitta siitä, niin otetaan mitta ja kuva ja lasketaan takaa. Seitänkosi. 78 perus. Joo. Lähtikö muuten hyvästi? Tuolla on hyvä häitellyt noita kaloja, varsinkin kun vähän lämmintä vettä, että se suoraan päässä on vähän hapaikkaa sen vetten suoraan, eikä ruveta lilluttelemaan. Jos se sitten nousee pinta, niin sitten hierottaa sitä, mutta tuolla se lähtee yleensä parhaat. Ruvetaan etsimään seuraavaa potilasta. Vielä on aurinko aika korkealta paistaa tuolta, että ei oo hätiä mitiin. No niin, loppurupauttelut tullookin tästä varastosta. Siinä kävi sillä lailla, että aika pimmeitä oli silloin illalla ja me suottiin joitain kaloja, ei mitään mainittavia. Mulla oli pari klippiä siinä illalla vielä, mitkä olisi voinut laittaa, mutta siinä oli sille, että luottamme näytöstä en älynä pottoon noita valoja pienemmälle, niin se hohki niin paljon, niin ei siitä ollut mitään selvää. Aurinko hohki siellä puuviivan vieressä ja näytöstä paista valoa, niin ei niistä saanut mitään selvää. Mutta jotain me suottiin siinä lopussa vielä. Mutta kyllä se huonontui. Me toivottiin, että se ilta olisi ollut tosi hyvä, mutta ei se ollut. Mutta yhtenä päivänä hyviä kaloja ei siinä mitään. Ja vähän harjoitellaan Lassen kanssa yhteistoimintaa tuossa HK Openin lähestyy. Niin käydään silloin tällä reissuja, niin se rupeaa onnistumaan. Jos HK Openissa sitten onnistuu syksyllä, niin hyvästi se homma ja onnistuu se nytkin jo. Niin. Mutta aina voi parantaa. Niin
käydään muutamia reissuja treenailemassa. Ja varmaan jotain täsmävideoita tulee tässä nyt lähiaikoina vielä 1 tai 2. Ja sitten ruvetaan vähän ahvehommia ja sitten jatketaan taas haukihommalla. Jatketaan sitten seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit, se on muodosta.